Joo, eli oma musiikkikappale Sunolla, miten se tehdään? Eli Suno on tosiaankin tällainen musiikkigeneraattori, joka pystyy tekemään sitten ihan kokonaisen biisin käytännössä ihan vain tekstistä. Ja tosiaankin tuolta löytyy sitten linkki suno.com, josta sinne pääsee, mutta näytäpä ensin tuosta dioista vähän sen, että miltä tämä niin kuin näyttää. Tosiaankin, kun ollaan päästy tänne Sunoon, niin siellä ensiksi kun on kirjauduttu sinne, näytänpä se kirjautumisen tässä samalla. Tuolta tosiaankin näkyy tämä itse etusivu. Ja täällä on monta eri mahdollisuutta tosiaankin päästä sinne sisään. Ne on pikkasen parantanut sitä viime kerrasta, eli ennen siellä oli tosiaankin tälle tuota creating kautta vasta piti päästä sinne sisään jotenkin järkevästi. Siellä ei ollut tällaista hienoa sign in-näppylää aikaisemmin, mutta nyt on. Eli sieltä pääsee tähän tilaan, jossa sitten näkyy nämä create accountit ja kaikki muut. Eli jos tosiaankin on vasta tekemässä tiliä, niin sehän onnistuu tosiaan ihan hyvin Apple-tunnareilla tai Discordin-tunnareilla tai Googlen tai Microsoftin tunnareilla myös. Ja joskus näissä palveluissa tosiaankin kysytään myöskin puhelinnumeroa varmistustietojen takia. Mutta meillä tosiaankin on jo tämä tunnari täällä olemassa, niin me menen täältä ihan vaan sign in kautta tuolta ihan omilla Google-tunnareilla tänne. Ja ei tule mitään sen kummempaa silloin vastaan. Ja silloin, miten tällä sitten pääsee varsinaisesti tekemään jotain, niin mennään tänne Create-puolelle. Siellä sitten näkyykin tämä ihan perusnäkymä, jota vähän sen täältä dioista ensin availen. Eli siellä on tosiaankin mahdollisuus lähteä tekemään tätä ihan tälleen ilman myöskin tätä custom modea, mutta tämä on ehkä vähän mielenkiintoisempi sen sitä kautta, kun silloin pystyy vaikuttamaan siihen, että minkälaiset ne omat lyriikat siellä on, että minkälaisia sanoituksia sinne tulee ja pystyy vaikuttamaan asioihin huomattavasti enemmän. Mutta ihan hyvin tuonne tekstikenttään voisi jo tässä vaiheessa kirjoittaa vaan, että laulu kissasta, ja se tekee laulun kissasta, niin mutta silloin se on hyvin satunnaista, että mitä sieltä ylipäätänsä tulee. Mutta jos kirjoittaa, että se on rap-laulukissasta, niin se sieltä tulee rap-laulukissasta. Mutta sitten taas ne sanoitukset on edelleenkin aika satunnaista. Tästä näkyy sitten myöskin tämän custom-modin juttuja. Eli kun laittaa tosiaankin tuolta täpästä tämän custom-modin päälle, niin tulee nämä mahdollisuudet kirjoittaa tai kopioida jostakin omia lyriikoita sinne, omia sanoituksia. Sitten sinne tulee tällainen täppä kuin instrumentaali. No sitä ei kannata laittaa päälle, jos haluaa sanoituksia, eli voi tehdä myös ihan täysin instrumentaalikappaleita. Style of music, no sinne, onko se nyt poppia, onko se rockia, mitä se on, niin sinne voi sellaiset, no voisi sanoa, tweetin verran laittaa suurin piirtein niitä tekstejä ja kuvauksia siitä, että mitä se oikein on tyyliltään. Voi myös näitä satunnaistyylejä kokeilla tuolta Use Random Style. Ja sitten antaa sille jonkun nimen sille kappaleelle, tai siis sehän aina generoi kaksi kappaletta kerrallaan. Eli tosiaankin tässä vaiheessa ollaan kirjauduttu ja tai luotu tili tänne. Ollaan päässyt tänne custom modiin. Ja jos on olemassa jo joku sanotus, vaikka ChatGPT:llä tehty sanotus, se on yksi mahdollisuus, niin silloin kopioidaan se tänne esimerkiksi Ctrl-V. Eli sieltä vaan ChatGPT:stä Ctrl-C ja tänne klikataan ja Ctrl-V, niin se on sitten jo ihan valmiina. Ja sitten aletaan kirjoittaa tätä tyylilajia ja lopulta painetaan Create-näppää ja odotetaan. Tuolla näkyy myöskin sitten esimerkkinä, millä tavalla tämä voisi tehdä, ja kohta näytän sen livenä myös, että miten tämä tapahtuu. Mutta tuossa on myöskin ihan niin kuin huomioitavia, olennaisia huomioitavia asioita, että tässä ilmaisversiossa, mikä tässä on, niin siinä on 50 krediittiä päivässä, eli voi ajatella niitä vaikka kolikoina, ja 5 generointia se on käytännössä, ja aina tulee niin kuin kaksi versiota siitä biisistä.
Eli ChatGPT:llä voi tosiaankin tehdä vaikka luonnoksen sanoituksesta tai voi kirjoittaa tuonne ihan suoraankin. Ja ChatGPT voi käyttää englanniksi vaikka sen tyylilajin. Se tyylilaji ylipäätänsä, tuo style of music, niin se tuntuu toimivan pikkasen paremmin, kun sen kuvailee englanniksi. Eli sielläkin taitaa olla pohjakielenä toi englanti. Laulutyyliä on hyvä myöskin kuvailla siihen, että ei jos haluaa siihen vaikuttaa erityisesti. Ja tosiaankin Suno harvoin onnistuu ihan ensi yrittämällä samaan aikaan just sitä, mitä sinä haluat, mutta joskus sieltä tulee ihan positiivisia yllätyksiäkin, että voi olettaa kuitenkin, että useampi kokeilukerta siinä tapahtuu. Mutta nyt me näytän täältä vaikka jonkun esimerkin täältä Sunon puolelta. Tuossa noin, nyt ollaan täällä custom modissa. Ja laitetaan se ensin päälle. Otan täältä sitten ChatGPT:llä jonkun aiheen, vaikka laulu tekoälyn merkityksestä lukiokoulutukselle tai no koulutukselle ylipäätänsä. Ja sieltä alkaa tulemaan sanoitusta. Hyvin tyypillisesti tähän niin kuin yleensä tulee näitä loppusointuja tosi paljon ja tällä kertaa niin huomaan, että tämä rakenne on tällainen, että se laittaa siihen vain refrain eli toisto. Joskus se jopa laittaa erilaisia britkejä, osioita ja kaikkea muuta tällaista, mutta tällä kertaa tällainen. Tämä käy oikein hyvin. Pyydetään vielä laululle nimi. Tekoälyn matkassa. Aivan loista. Tämän kopioin tuonne. Ja kokeillaan, jos se tosiaankin toimii ihan tällä tavalla, mutta minä laitan nämä refrainit tänne sulkuihin, koska joskus se tuppaa laulamaan näitä osuuksia, jos ne ei ole suluissa. Tai ainakin se teki sitä aikaisemmin aika usein, että jos siellä luki, että kertosäe, niin sieltä saattoi yhtäkkiä kuulua lauluna, että kertosäe. Mutta tämä nyt on ihan selkeästi reggaeita ja female singer tuolla vähän vilahti, niin kokeillaanpa sitäkin. Tuosta voi myöskin niin kun selkeästi ottaa joitakin tyylilajeja tai muuta poikkes, mitä tämä ei niin kun saisi olla. Et se voi ihan yhtä hyvin tuonne voi vaikka laittaa, että tämä ei missään tapauksessa saa olla punkkia, kaikki muu käy. Mutta sitten vielä tänne nimikappaleelle tekoälyn matkassa. Ja noin. Alkaa sitten, sieltä se alkaa prosessoimaan näitä, generoimaan näitä kahta. Ja tosi nopeasti se alkaa niitä jo saamaan valmiiksi. Eli tuolla on jo kaksi versiota valmiina jo tuolla kuunneltavana. Ja nyt pikkasen kokeilen vaan, että minulla on tuolla noin äänitäpät oikein. Laitan hetkeksi toi jao pois päältä, että varmasti menee oikein, mutta tekoälyn tie koulussa kulkee. Oppimisen maailma uudistuu. Dataa ja tietoa yhdistellen. Uudet polut aukeaa, ihmettelen. Hei, hei, oppiassa. Eipä siitä kovin renggeitä tullut. Kokeillaanpa seuraava. Oikein hyvä demoefekti, mikä osoittaa tosiaankin sen, että jos alkaa tulla vähän tällaisia eksoottisempia yhdistelmiä, mitä ei välttämättä sieltä hirveän paljon löydy, niin saattaa tulla ekalla kerralla, että se ei ole mitään sinne päinkään. Tuo ei kuulostanut reggeeltä ollenkaan, mutta siinä oli se naislaulaja kuitenkin mukana. No, tämä tarkoittaa sitä, että ihan tuolla niin kuin samalla voi kannattaa vielä kyllä kuitenkin kokeilla vielä, että tulisiko sieltä niin kuin enemmän sen kaltaista, mitä ollaan hakemassa. Tekoälyn tie koulussa kulkee, No niin. oppimisen
siinä oli jo pikkasen sellaista, pikkasen tällaista niin kuin reggae-swingiä kuitenkin, mutta se voi olla tosiaan, että useamman kerran joutuu kokeilemaan. Mutta tällä tavalla tämä perusperiaate kuitenkin tässä toimii. Näytän vielä tuolta Dioistakin yhden pienen jutun. Eli tosiaan tuollakin näkyy nämä, että millä versioilla ne toimii ja mitä kaikkea siellä sitten on käytetty. Ja sitten kun on tosiaankin nämä tuon näköisessä muodossa, niin siinä vaan klikkaa play-nappia, niin saa ne kuultavaksi. Ja tosiaankin siellä kappaleen rivin oikeassa reunassa niin näkyy varmaan tuossa jo muutenkin nämä kolme pistettä. Ja niitä klikkaamalla saa sitten tällaisen hallintavaliko auki, jossa voi tosiaankin käyttää joko uudestaan sitä promptia tai uudelleen nimetä sen kappaleen. Ja sitten voi ladata sen tosiaankin audiomuodossa tai sellaisessa niin kuin kuvavideomuodossa myöskin. Tai sitten poistaa sen. Tai sitten on myöskin tuo raportointimahdollisuus siitä, että jos siinä on tapahtunut jotain, että se on mennyt ihan täysin pieleen, niin siinä voi myös jotain hyvityksiä siitä saada, jos ei ole jo automaattisesti tullut, tai sitten tosiaankin poista. Sitten minkä vielä kerron tästä, niin kun, tässäkin on tosiaankin olemassa maksullinenkin versio, sieltä sitten on mahdollista myös käyttää omia ääniä siinä maksullisessa versiossa. Ehkä jonkin verran pystyy tuolla ilmaisversiossa myöskin pian jotain tämän tyyppistä tekemään, mutta löytyy tosiaankin Upload Audio. Ja sitä kautta sitten pystyy tosiaankin ottamaan jonkun äänitiedoston täältä käyttöön ja se jatkaa sitten sitä tiedostoa tai tekee siitä jonkinnäköisen miksauksen. Ja tässä on myös nauhoituselementti olemassa, niin kuin näkyy, mutta tämä ainakin omien kokeilujen perusteella ei ole mikään hirvittävän hyvä tässä. Että tuollainen tosiaankin on tämä Suno, ja siis sillä kyllä niin kuin toistolla saa aikaan mitä haluaa, mutta yksittäiset kokeilut voi yllättää aika paljon vielä siitä, että ei se ehkä ole ihan sen mukainen mitä haluaa, mutta joskus taas tulee näitäkin, että ihan yhdellä kerralla on tullut ihan täydellistäkin, mutta suosittelen kokeilla.